jos ne asus pelkkää, eikö totta? Eihän sun enää tuota. Ai jaa, no okei, okay, no mut kuitenkin sä tiedät paikan kuvioista, että on joo. Kun kato, tässä Ilja veti tuossa päivällä yhtäkkiä sellaisen kivan spiikin, se muisti, että negatiivihan on täältä päin. Se on tuota. Ja sit siinä se kaveri, se Sir Kristus. Oli. No anyway, mut kuitenkin niin... Pitäisikö sen nyt olla täällä nauhoittaa tää, kun me lauletaan sen mutsi? Kristus, sä sun mutsille, hei, Sir. Eikö sä niinku vähän aloittaa? No voi, mä tietysti aloitellakin, mutta ootellaan, että tuossa tuo kitarista... Rakkaat ystävät, hieno yleisö, Marko Hietala, apuja. See you now, see you.